tervetuloa, meikä pelaa nytten Suomicraftissa. Meikällä on Timo Miekka, Timo Pikki. Tässä on meikä huone. Tässä on tämmönen pitkä matka alas. Väärä ovi. Mulla on 2 ovea täällä. Tässä on meidän talo. Joppeli, Ed Gross ja minä, Sasuts 01. Ja me pelataan, ja mä ei pelaa. Joo, mut siis mä näytän nyt teille meitien puutalon. Tämmönen pikkunen puutalo, joka täällä näin. Jonka kummatkin ovet on lokattu mun lokkaamiin. Ja täällä on meikäläistä enchantmenting table. Ja meikähän vois tehdä näin. Kiitos. Kiitos 3 bone mealista. Kaavia. Suomicraft ja sit Minecraft on niinku ne tehtävät, joo. Siis, possu, tapetaan se. Joo. Tule, fusada! No se ei ollut vaikea. Zombi. Joo, mutta mä menen tekemään ison sienen, että me saadaan paljon sienisoppaa. Lammas. Mitäs lehmä? Saat aika lusmu jätkälehmä. Creeperi! Poksahda! Ei poksahtanut. Ei munaa. Ja viimeinen kuoli. Mene vittu se lehmä. Mitä? Et oo maan läpi. Sukella! Eihän lehmät osaa. Joo, mut siis tossa on meidän talo. Ei oo niinku yhtään näkyvä tai mitään. Tossa menee toi puumaja. Ja F1. Näin. Mulla ei oo lupaa. Mennäänpä tänne, missä on jo rakennuksia pikkusen valmiina. Tää on ne näin. Konsoli voidaan ottaa pois Ei, mitä mä teen? Mä oon tottunut niin paljon nyt Terrariaan, ettei No. Otappa nää housut pois. Joo, mut kun mulla on setattu home, niin mä voin mennä vaan seikkailemaan jonnekin tänne. Ja nyt mä ajattelin, että meikä menis seikkailemaan vähän pitkälle. Pitkälle reissulle. Nyt kuolee lehmiä niin kuin helvetisti. Joo. Kuulostaa vituttavaa. Sinne kuoli lehmä, mutta minä en. Tämä on liian symmetrinen ollakseen totta. En mä halua mitään Herobrinin lampaita tappaa. Joo, mut jossain vaiheessa pelaan LL:nkaa. Meikä ite on SM. Ruohoa! Kuten sanottu, olen kipeä.
top of the world. Odota. Eiks mulla oo yhtään ironia mukana? No tehdäänpä näin. Mitäs? Onko se polttanut? Ei oo vielä polttanut kaikki muuta. Meikä hakee muuten ironit tuolta meidän vanhasta esteestä. Nyt kaikki saa nähdä meidän hienon alakerran. Toi on meikän tekemä huone. Edgaros ja Jaappeli saa tehdä omat huoneet. Mutta täällä on 29 ironia ja vähän mukavaa. Ja siinä se on. Halleluja. Ei, joo ei. Tarvis. Hei, onks mulla redstone? Onko mulla redstone? No onhan täällä. Ja yläkerrassakin täällä. Yläkerrassa siinä taisi olla. Niin muuten taisikin olla vitun hyvä. Itse kun ei muista miten tehdä dispenser, vois testaa. En muistaako. Anteeksi tästä mun blackoutosta. Mä en puhunut aika pitkään aikaa kuin minä. Netherbrick. Soul Sandy. Ja eiköhän nää riitä. Oliko dispenser, tehtiinkö se näin? Jos muistan oikein, niin dispenser tehtiin näin. Mitä tehtiin dispenser? Scalpel. Koipas voisi näinkin lähteä tekemään. Ei kun se menee toista päin, idiootti. Ja sitten pistoneita. Vois tehdä niitä vähän enemmänkin. No mä tekee nyt vaan 2. Koska niin mukavaa puuta. Niin hyvää puuta. Kiitos. Mä katon vähän täältä näin. 64 ja 4. Vois tehdä pari Iron Golemia, jos 1 tai 2 Iron Golemia, jos löytyisi Ironia. Mä teen ne tonne meidän katolle. Tai sit mä teen samalla, mitä me tehtiin, kun me pelattiin meidän kavereille. Silloin me ei rekordattu, mutta me tehtiin hauska juttu. I don't have anything on the... Missäs mä kuulin lämpään? Ai siinäkö? Saatana mä säikähdin. Tule. Mä hyppään tänne veteen, tänne mukavaan veteen ja jos meikä lyö sua niinku... Vetää